Ja morjesta vaan taas kaikille, se on Muskelikonna täällä näin taas sun napana kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja tänään mä kerron teille mun top 5 vinkkiä, että miten sä pääset parempaan kesäkuntoon. Tai miten sä pääset kesäkuntoon ylipäätään. Ja nyt tässä heti alkuun mä haluaisin linjata teille, mitä mä tarkoitan kesäkunnolla. Eli jos sä katsot tätä mun kanavaa, niin sä oot lutummin kiinnostunut joko voimaharjoittelusta, kehonrakennuksesta tai näistä molemmista. Eli niin kun me lähdetään tiputtamaan sitä meidän painoa, koska yleensä kesäkunto on se, että me siistää sitä kuntoa, hankitaan niinku niitä sitä ylimääräistä rasvaa täältä päältä pois, että meidän lihakset tulee niin paremmin esille. Niin meille olisi hyvin tärkeää se, että ei pelkästään me polteta sitä lihasta pois sieltä, vaan me saadaan ylläpidettyä kautta jopa rakennettua lisää sitä lihasmassaa sinne. Eli pitäkää nämä mielessä. Ei ole siis mikään peruspulliaisen niin rasvanpolttodietti, että polta 10 kiloa 2 tunnissa ja näin poispäin. Ei. Me ei haluta polttaa niitä lihaksia pois. Me halutaan ylläpitää se lihasmassa, mitä meillä on. Saati sitten jopa kasvattaa sitä mahdollisuuksien mukaan. Anyway, mennään näihin 5 vinkkiin. Ja ensimmäisenä mulla on listalla se kaikista tärkein, eli vastusharjoittelu ja mielellään vielä siellä kuntosalin puolella. Ja minkä takia tää on niin pirun tärkeetä, niin kun me halutaan niin polttaa sitä ylimääräistä rasvaa ja pitää sitä lihaksesta kiinni, niin meidän pitää miettiä se, että minkälainen signaali me annetaan sille kropalle. Että jos me käydään tuolla joka päivä juoksulenkillä, me juostaan vaikka 3 tuntia päivässä, nyt mä poltan ihan pirusti kaloreita tässä näin, että nyt se rasva palaa. Joo, no kyllä, ehkä siinä rasvakin palaa, me poltetaan enemmän kaloreita ja näin poispäin, mutta ei meidän kropalle oikeastaan tule oikeastaan juuri minkäänlaista syytä pitää siitä lihaksesta kiinni. Eli miettikää, että minkälaisen signaalin annatte sinne kropalle. Sen sijaan, kun te menette sinne kuntosalille, teette vaikka ollaan yksikosella ohjelmalla, teette vaikka maastavetoa, penkkipunnerusta, leuanvetoa, niin nyt meidän kroppa saakin jo semmoisen käskyn, että okei, tälle lihakselle on käyttöä. Mutta me tarvitaan energiaa jostain näihin meidän perusfunktioihin. No nyt se lihas on kyllä hyödyllistä, niin mä taidaanpa ottaa sen tuolta vyötäröltä. Sen sijaan, että sä lenkkelet tuolla pihalla ja näin poispäin sun kroppaa silleen muutenkin on miinuskaloreja silleen, nyt me ollaan nälkäkuoleman partalla, niin me pystytään juoksemaan, että nämä lihakset, nämä vaan painaa tässä näin. Niin ehkä se alkaa sitten polttamaan mieluummin sitten sitä lihasta jossain kohtaa energiaksi. Eli joo, kyllä se juokseminen ja aerobinen ja tämmönen, niin saattaa jossain kohtaa auttaakin sitä rasvan polttamista ja näin poispäin, mutta ei se anna meidän kropalle sitä signaalia pitää siitä lihaksesta kiinni. Kattokaa vaikka maratonijuoksijoita ja verratkaa niitä johonkin sprinttereihin ja näin poispäin. Siinä huomioi aika hyvin sen homman nimen. Ja sitten toisena on mulla se, että ole aktiivisempi. Ja tällä aktiivisemmalla mä en tarkoita sitä, että nyt sun pitää ruveta käymään siellä juoksulenkellä 2 tuntia päivässä joka työpäivän jälkeen. Ei suinkaan. Vaan enemmänkin se, että päivittäiset valinnat. Voitko sä käydä siellä ruokakaupassa kerrankin kävellen, sen sijaan sä ajaa siinä autolla? Pystyt sä valitsemaan ne portaat sen hissin sijasta ja tämän kautta sitten polttaa vähän aina ekstra kaloreita näin poispäin. Se ei ehkä ole paljon niin yhdessä päivässä, mutta sit sä voit kertoa sen 7:llä, jos sä pystyt 7 kertaa viikossa tehdä nämä valinnat ja 28 kertaa kuukaudessa tai 30 riippuen monta päivää siinä kuukaudessa on anyway. Te ymmärrätte tämän pointin tässä hommassa. Sitten kun olette aterian syöneet, niin tämän jälkeen olisi hyvä käydä jollain pienellä kävelyllä noin 10 minuuttia. Tämä parantaa meidän insuliiniherkkyyttä ja tämä parantaa, laskee meidän verensokereita nopeammin. Etenkin jos me syödään hiilihydraattipitoinen ateria. Eli on fiksua pysyä päivän mittaan aktiivisena. Ja tämä on mun mielestä huomattavasti paljon tärkeämpää kuin se, että sä rupeat tekemään niitä pitkiä uuvuttavia juoksulenkkejä, mitkä pidemmän päälle jo sitten nostaa meidän stressihormonitasoja ja saattaa pahimmassa tapauksessa, joka jopa alkaa polttamaan niitä lihaksia pois, mitä me ei todellakaan haluta, että tapahtuu. Eli kolmantena vinkkinä mulla on sitten ateriatiheys ja riittävä proteiini- ja hiilihydraattien saaminen. Eli koska samat asiat, jotka auttaa meitä massakaudella tai ylläpitokaloreilla kasvattamaan sitä lihasta, on niitä samoja asioita, mitkä auttaa meitä dietillä sitten pitämään sitä lihaksesta kiinni. Että se ei lähde kävelemään tuonne jonnekin muualle ja sitä me ei haluta, koska me halutaan pitää kaikki lihakset, mitä me ollaan vaivalla hankittu, että me päästään siihen parhaaseen kesäkuntoon. Hyvä. No miten me sitten maksimoidaan se proteiinisynteesi vaste, mitä me saadaan sitä ruokavaliosta? On se, että me syödään 4-5 kertaa päivässä johtuen siitä, jos me syödään tätä useammin, niin luultavimmin meidän ateriatiheys on pikkusen tiheempi kuin se 2,5-3 tuntia, mitä me ollaan huomattu tutkimuksissa. Että siinä väliä pitäisi olla vähintään, että me saadaan aina siitä ruoasta se tarvittava proteiinisynteesi vaste. Ja sitten määräisesti proteiiniahan pitäisi saada vähintään se 20 grammaa per ateria, me saadaan melkein maksimoitua se.
30 grammaa tuo vähän lisää, 40 grammaa melkein maksimoisen proteiinisynteesi vasteen, ja vegaaneen pitäisi ehkä syödä lähemmäs 50 grammaa, jos halutaan maksimoida, johtuen siitä, että aterioissa ei ole aivan yhtä paljon sitä leusiinia, mikä boostaa sitä proteiinisynteesiä. Hyvä. No mitä sitten hiilihydraatit? Minkä takia ne on niin pirun tärkeitä? Ei pelkästään kovan harjoittelun jälkeen me halutaan mahdollisimman nopea täyttää ne meidän lihasten glykogeenivarastot, mitkä tyhjenee siinä harjoittelun aikana, niin myöskin niin tiettaaminen on eräänlainen stressi meidän keholle. Ja näin ollen hiilihydraatteja syömällä me saadaan tuotua vähän sitä stressihormonitasoa vähän alaspäin. Ja kuten me tiedetään, stressihormonit ja ylipäätään stressaaminen on katabolinen tila. Ja jos me saadaan sitä stressiä laskettua vähän alaspäin, niin me päästään, ei pelkästään päästä anaboliseen tilaan, vaan me voidaan niin huonoimmassa tapauksessa vähentää sitä kataboliaa, mikä on aina hyvä sitten, jos me ei haluta, että meidän lihakset lähtee tosiaan kävelemään. Anyway. Minkä takia sitten meille noudatetaan yleensä niin vähän hiilihydraattista ruokavaliota, kun me yritetään polttaa rasvaa? Tää on hyvin misinformed asia. Ja tässä puhutaan yleensä verensokerista. Ja verensokeria me pystytään säädellä paljon muillakin asioilla kuin pelkästään jollain hiilihydraateilla. Ja ollaankin huomattu monissa tutkimuksissa, niin että nämä vähän hiilihydraattiset ruokavaliot saattaa jopa nostaa meidän stressitasoja. Ja vaikka ne ei nostaisikaan niitä stressitasoja, niin me ei saada samalla tavalla niitä laskettua, koska meillä ei ole niitä hiilihydraatteja, mitkä laskis niitä. Make sense to me ainakin. Ja tähän mä haluaisin vielä lisätä sen, että koska hiilihydraatit on se meidän pääsääntöinen energialähde meidän kehossa, niin se, että me ei saada tarpeeksi hiilihydraatteja meidän ruokavaliosta, niin vaikkakaan sille ei olisi niin suoranaista vaikutusta sen rasvan polttamiseen, niin sillä on vaikutus meidän treenitehoihin. Me ei jakseta vaan yksinkertaisesti treenata yhtä kovaa siellä kuntosalilla, jos me syödään pääsääntöisesti meidän energiat rasvasta verrattuna, että me syötään sinne hiilihydraateista. Ainakaan jos me treenataan kovaa siellä. Ja sitten neljäntenä vinkkinä mulla on lepo ja stressinhallinta. Ja tätä mä en voi myöskään painottaa liikaa. Elikkä niin riittävä unensaanti on äärimmäisen tärkeää, kun me halutaan maksimoida meidän rasvan poltto ja lihasten säilyttäminen etenkin dietillä. Ja unihan on aina tärkeää, mutta meidän pitää muistaa se, että koska se itse tiettaaminen on yksi stressitekijä lisää meidän keholle, niin me ei kaivata lisää sitä stressin aiheuttajia. Ja jos me nukutaan liian vähän, jos me nukutaan edes vähän liian vähän, niin tää huonontaa meidän insuliiniherkkyyttä, joka puolestaan tarkoittaa sitä, että helpommin meidän kroppa polttaa niitä energioita tuolta lihassoluista sen meidän rasvakudoksen puolesta. Ja sitten niin se tarkoittaa myös sitä, että koska vaikkakin me ollaan dietillä, niin meidän keho samanaikaisesti me on katabolisessa ja anabolisessa tilassa. Eli me rikotaan ja rakennetaan kudosta samanaikaisesti, vaikka me oltaisikin miinuskaloreilla. Eli se rakennusprosessi, mitä meidän kehossa tapahtuu dietillä, niin saattaakin tapahtua tuonne keskivartalolle sen lihaksen sijasta. Eli kannattaa nukkua tarpeeksi. Mä pyrin joka yö siihen, että mä nukkusin vähintään 8 tuntia yössä. Riippuu ihan täysin ihmisestä, että mikä on sun unen tarve, mutta suurin osa ihmisistä tarvii sen 8 tuntia yössä unta. No mitäs muuta me voidaan sitten tehdä tuonne stressinhallinnalle? Eli ei pelkästään uni on niin kuin ainoa, millä me pystytään tähän vaikuttamaan. No ylipäätään se, että sulla on lungien elämäntyyli, sä et stressaa turista pikkuasioista, koska nämä asiat on nyt semmosia tekijöitä, mitkä nostaa meidän stressitasoja, ja on sanomattakin selvää, että elämässä sattuu ja tapahtuu, meidän työ voi olla stressaavaa, meillä voi olla nuoria lapsia, jotka pitää meidät hereillä, meillä voi olla niin ärsyttävä akka siellä kotona, joka ei pysy siellä keittiössä ja näin poispäin, niin tähän näin löytyy yksinkertainen ratkaisuna se, että sä meditoit. Ja mä suosittelen yleensä ihmisiä aina meditoimaan. Olit sä sitten massakaudella, ylläpitokaloreilla, dietillä tai sitten sua ei kiinnostaisi helvettiinkään, että missä kunnossa sä olet. Meditointi on aina hyödyksi. Eli sitä kannattaa tehdä, ja tää on erittäin tehokas tapa vähentää sitä stressiä, ja kyllä, rakennat paremmin lihasta ja poltat tehokkaammin rasvaa, kun sä meditoit. Mä suosittelen ihmisiä tekemään mindfulness-meditaatiota 10 minuuttia joka päivä. Ja sitten viidentenä ja viimeisenä listalla mulla on omenasiideri-etikka, ja mun oli siis pakko sisällyttää tähän jokin poppakosti, mutta ennen kuin mä menen noihin syihin, että minkä takia se mahdollisesti voi auttaa meitä polttamaan enemmän rasvaa ja pitämään suuremmasta lihasmassasta kiinni, kun me tiputetaan painoa, niin mä haluaisin sanoa teille, että jos teillä on nämä 4 ekaa asiaa niin kuin hallussa, niin luultavimmin tästäkään ei ole teille hirveästi hyötyä. Eli nämä meni melkein tärkeysjärjestyksessä. Ei nyt ihan, mutta melkein tärkeysjärjestyksessä. Hyvä. Mutta tämä 5. eli poppamieskonsti, omenasiideri-etikka, niin se auttaa meitä tasaamaan meidän verensokeritasoja aterioiden jälkeen. Se auttaa meitä optimoimaan meidän insuliiniherkkyyttä. Se auttaa meitä myös pilkkomaan proteiineja.
aminohapoiksi. Elikkä erittäin hyvä asia. Etenkin niin tota dietin edetessä, kun meillä niinku kalorit tulee jossain vaiheessa luultavimmin tippumaan, niin tota, on tärkeää sitten se, että jos varsinkin meidän proteiinimäärä tippuu, että me käytettäisiin mahdollisimman paljon niistä proteiineista hyödyksi. Aa, niin joo. Ja sitten tietenkin varmaan mietit, että kuinka paljon sitä sun tätä. Kuinka paljon omenasiidinrietikkaa. Itse käytän noin 2-4 ruokalusikallista päivässä. Ja tää on yleensä silleen, että mä käytän aterioiden jälkeen, vähintäänkin aamupalan jälkeen ja iltapalan jälkeen. Aina niinku aterian jälkeen 1-2 ruokalusikallista ja tällä pääsee jo pitkälle. Ja kannattaa aloittaa siitä pienemmästä määrästä ja pikkuhiljaa totutella sitten tähän näin, että ei käy silleen niinku hassusti, koska no, ihan rehellisesti sanottuna omenasiiderietikka ei ole mitään parhaimman makusta. Ja tota noin, suosikaa niitä luomu omenasiiderietikoita ja mielellään sitten semmosia, missä on vielä sitä ihan omena, sitä kutsutaan matrix englanniksi, mä en tiedä mitä, omenan lihaa siellä seassa, jotain siellä seassa. Anyway, siinä ei ole hirveästi ravintoaineita tai mitään, se on enemmänkin se happo, missä on niinku nää meidän niin tota painonpudotukseen, insuliiniherkkyyteen, YMS, niin tota vaikuttavat tekijät. Elikkä luultavasti jos ette osta tätä kaikista kalleintakaan versiota, niin saatte näitä bonus-efektejä niin sanotusti tästä. Anyway, hyvä. Mutta niin tota, nämä kaikki neuvot, kaikki 5 vinkkiä on semmosia, mitkä tulee varmasti auttamaan sua pääsemään siihen rasvattomampaan niin tota, kesäkuntoon pitämällä niistä lihaksistakin kiinni. Ja kertokaa mulle, jos mä unohdin jotain erittäin tärkeetä, tai sanoinko mä teidän mielestä jotain väärää, mitä te haluaisitte korjata. Mutta joka tapauksessa, jos tykkäsitte näistä mun vinkkeistä, jos tykkäsitte tästä videosta, niin tykätkää siitä videosta ja tilatkaa tää kanava, koska lisää videoita on aivan sata varmasti tulossa tulevaisuudessa. Muskelikonna kuitenkin kiittää tässä kohtaa ja me nähdään ensi kerralla. Moro!